Oli terve gang fam ja nyt luitte otsikon ja näette varmaan nyt ihan aika mun mulla on hiuksia. Käykää kattoo se viime livestream, mä laitan ton linkin vielä deskiin. Siinä mä vedin sen letin, jos jotkut on missannut. Niin se oli 30 spessu, niin saakelin siili. Tää on kyllä vähän kasvanut jo, mut kuitenkin on tätä vielä jäljellä. Kyllä tossa kestää varmaan puoli vuotta, että tää kasvaa takaa. Mut joo, niin luitte nyt otsikos, niin ollaan menossa Cost Night Cruisingin tonne joulumiittiin. Autolla. No ei varmaan millään muullakaan. Ollaan nyt myöhässä, no silleen myöhässä. Meillä ei kyllä kiire ole silleen, mutta vähän näissä miiteissä ollaan aina myöhässä. Niin tosiaan Toninkaan, jos jotkut muistaa. Koristeltiin nyt tää auto, kun tän saa jouluteema siellä Cost Night Cruisingin miitissä, niin koristeltiin tän nyt tässä vähän kiireellä, mutta tässä tuli ihan hyvä. Toivotaan, että voitetaan se joku mini-jääkaappi Red Bulli, mikä se oli siellä. Mä nyt näytän teille nopeasti tän auton, meillä on nyt vähän kiire, mutta puhutaan lisää sitten myöhemmin. Ihan ekaks, täällä on tällään helvetin hieno. Tällään joulunauha täällä takaan, roikkuu tälleen ja kattotelineissä, mä oon nyt laittanut yhden toisenkin telineen kiinni, niin siellä on tollain jouluraiskaus. Keula tähän. No nyt tuli edes kirjaimellisesti tuli tähti, kun tällään joulutähti on keulamerkillä. Sitten sisällä, mä voin sen näyttää vielä. Sisällä on tommoset valot, niin kuin näette tossa. Tällaiset jouluvalot, niin ne valaisee täällä sisällä, tulee pirun hienoja. Me aletaan varmaan lähteä tässä, meillä on vähän kiire ABC-lohjalle. Mä en tiedä kuinka on tästä ajaa sinne, mutta varmaan jonkun aikaa, niin lähdetään aika tankin kautta sinne. Palataan myöhemmin asiaan, mulla on hemmetin kylmä. Yes, mob. Later. No niin, boys, girls, ollaan nyt päässyt tankille. Mä katsoin, mun hiekkeri tuolla kommenteista täällä lätsää. Tonillakin on hienot lasit. Yeah, boy. Ne lähtee 18.30 sieltä Lohjan ABC:ltä, niin meidän on nyt järkeä mennä sinne, koska siinä on joku tunti täältä. Niin me nyt katsotaan, mihin ne menee nextiin. Mennään sitten sinne paikkaan, mihin ne seuraavaksi menee. Et käyvää tankia. Palataan sitä asiaa viimeistään siellä, missä me ollaan, jos me tietää, mihin me ollaan menossa. Joo. Later. Tosiaan mä voin nyt näytellä vähän näitä. Eli täällä on niinku tällaiset lahjat täällä kojelaudalla tuolon kanssa. Sit on joulukuusi. Tää on tässä telineessä kiinni tommosella kaksipuolisella teipillä. Nää valot, niinku jengi näkee, kyllä muuten valasee nauhaa tässä ja tää on sisältä tällainen. Kyllä tää on niinku aika, sit tuolla on muuten tuolla lumiukko tuolla takaa. Toki hohtaa valoa, mutta se on vaan pois päältä. Sit on Toni, hieno. Tulepas joulumuori minun syliin. No niin, bros, saavuttiin vihdoin ja vittu viimein tänne Lohjalle. Eikö mikä? Siis Riihimäen ABC:llä ollaan täällä. Kello on ton verra. Saavuttiin. Tää oli muuten jotain Jonne jo vaan. Aika siisteellä autoilla ja tälleen. Mä en mennä nyt Toninkaan kiertelemään ja sit käydään tossa ABC:llä varmaan ostaa jotain. Eiks jee? Joo. Sit mä voitais itse asiassa yrittää ajaa tää auto jotenkin nätimmin. Vittu, me ollaan tälleen niinku... Niin. Et mennään nyt vihdoin ja viimein tonne. Yes. Tämmönen 740 Volvo, joka on jälkiahdettu. Ihan... Joo, joo, kattokaa, tää on pirun nätti. Mä katsoin tän palkinnon täältä. Siinä on. Ah, niin on vaan tuolla siis kämmejä. Niin on. Joo, joo. Et sä voit minkä noin muuta sinne laittaa. Joo, joo. Juomatellinen sydämi kans. Mitäs muuta täältä löytyy? Katsotaan vähän tämän konehuoneen puolen. Joo. Kaikki oli silleen, että... Näytetään vähän konehuone. Tosiaan, siinä nyt jollekin, ketkä tajuu näistä. Jälkiahdettu V230F. Siellä on ihan vakio 13C-ahdin ja turbonboksit, bensa ja sytkä. Ihan niinku, tänne, niinku ihan vakio turbo vaan. No. Se vähän piirteempi peli talveksi. Kello on 21.21 ja luultavasti lähdössä tää letka tästä. Me oltiin joku 40 minuuttia varmaan tää. Mä en tiedä mikä meininki tuolla on tuolla eessä. Siellä on joku meininki. Ei oo mitään kiirettä, mä näytän tyhmälle, mut se kuuluu tässä jouluun. Ei oo itseasiassa mitään hajua, mihin mennään seuraavaksi, mutta seurataan letkaa, niin tietää sitä ainakin.
piismään. Later. Ollaan nyt ajelemassa seuraava paikka. Ollaan varmaan vedetty tässä joku 40 minuuttia, kohta tuntia ajeltu. Ja varmaan kohta ollaan perillä, ei ole nyt mitään haju mihin mennään. Mä en tiedä, Toni saattaa vakaa toi snappi, että se näytä toi uusimpiin niitä päivityksiä, Kostnaitin niitä MS-siä. Mut katsotaan, seurataan nyt jengiä, me ollaan tällä letkas. Niin. Toivottavasti tulisi joku linttamesta, että pääsis linttaa tässä videossa, niin voisitte nähdä vähän miltä näyttää. Ja toivotaan, että ollaan kohta jossain mestassa. Mä en tiedä, olisiko jossain Mäntsälässä vai missä päin me ollaan. Jees, palata. Joka tilaa ponupannu. En tiedä, ettei ne tee varmaan enää videoita. Välillä. Niin. Me vaan ollaan ihmisiä. Niin on tauo. Juu. Mistä tää on haittanut? Ostitteko vai jostain metasta? Me tästä. Ja siinä on asia meidän. Syö tällaista paniinia tosiaan, kun siellä ei ollut kiinni kaikki ne ruokamestainen jutut. Niin syö tosiaan nyt tätä paniinia. Kattokaa miten herkulliin. Mä en tiedä näkyykö siitä. Tää on tällä lässänä, kun ne lämmitti tätä. Täällä on nyt poliisit. Kuvaapa niitä poliiseja. Mulla on niinku poliisi siellä. Ei saa lintata saatana. Vai mitä? Joo vittu. On kyllä hyvä paikka saatana. Jep. Nää on varmaan seurannut täällä vittu niitistä asti siellä alkuun. Vittu meikäläinen on tää vittu perällä. Jee, pilataan näitten niitti vittu. Joo. No nyt on tossa, ne ei varmaan lähde täältä ikinä, että Tällästä tänään, ei mitään, moi. Later. Kädet käänsi katseen hiljaa ylöspäin ja mietti, miten onkaan saanut hitsatuksi näin. Aina toivoi kyllä vähän, mutta saikin enemmän, vaan ei yhtä tiennyt hän. Niin pienen hetken mersuni on leiva kunkoinen, on ehjä niin kuin vaikka tähden autoliikkeiden. Voi kumpa joskus kauemmin sen pellit kestää pois, vaan vuoden päästä happanee ja ruostuu alta pois. Lepas joulumuori minun syliin.